miten Turku-strategia, miten siis strategia näkyy meidän salkussa? Ja koska minuakin on pyydetty tänään niin kuin miettimään ja puhumaan siitä nimenomaan siitä vaikuttavuuden näkökulmasta, niin mä olen nyt rajannut tämän oman puheenvuoroni tällä tavoin, että mä jätän tuon kehittämissalkun ja tavallaan ne ideat nyt tänään tästä pois, ja toivon, että Tiina sitten tuossa paneelikeskustelussa tuo myös sitten sitä asiaa esiin. Mun sisällys on nyt jaettu kahteen osaan, eli aloitan sillä, että kerron tosissaan sen, että miten se strategia sinne salkkuun sitten uppoaa. Ensimmäisessä osassa eli kerron sitä meidän nykytilannetta, ja sitten tuossa toisessa osassa on enemmän sitten sitä pohdintaa, että miten me niitä vaikuttavuustavoitteita voitaisiin asettaa ehkä nykyistä paremmin ja mitata myös. Eli Turun kaupungin strategia on voimassa vuoteen 2029 asti. Se on kaupunkistrategia, jossa on päämäärät, eli isot päämäärät, jotka lähinnä kertoo sen, että miten kaupunkia kehitetään, miltä se näyttää vuonna 2029. Se strategia jakautuu kahteen ohjelmaan. Meillä on hyvinvointi- ja aktiivisuusohjelma ja meillä on kilpailukyky- ja kestävä kasvuohjelma. Ja siellä ohjelmissa siellä on sitten 6 teemaa, noin 40 linjausta ja ehkä noin 150 alatavoitetta, jota kautta sitten on tarkoitus, että kaupunki ne tavoitteet ja päämäärät saavuttaa. Eli strategia on hyvin laaja ja uskon, että aika hyvin samankaltainen kuin mitä muissakin kaupungeissa on. Sitten vuosijohtaminen, vuosisuunnittelu, toiminnan ja talouden suunnittelu. Me tehdään kahdenlaisia sopimuksia. Ne ei ole varsinaisia sopimuksia, koska ne on kaupungin sisällä tehtäviä. Eli toi strateginen sopimus on sellainen, joka viedään kaupungin hallitukseen ja valtuustoon hyväksyttäväksi, eli toimiala ja luottamuselin sopii siitä, ja sitten toi operatiivinen sopimus, mikä sitten tosissaan konkretisoi strategista sopimusta, niin se hyväksytään sitten kyseisen toimialan lautakunnassa. Ja siellä strategisessa sopimuksessa siellä on niin kuin toimialatason tavoitteita, ja sitten operatiiviseen sopimukseen ne tavoitteet muutetaan palvelualueiden keinoiksi. Ja siinä kohtaa me tullaan sitten projektisalkkuun. Tässä on se, miten sitä toista ohjelmaa, eli hyvinvointi- ja aktiivisuusohjelmaa mitataan. Tässä on tämmöinen lämpökartta, joka näyttää sen, että noi vihreällä olevat tuolla niin ovat hyvässä mallissa. Ja noi plussat siellä kertoo myös siitä, että miten ovat kehittyneet niin kuin viime edelliseen mittausjakson jälkeen. Eli siellä näkyy, niin siellä kulttuurin harrastaminen on pikkasen vähentynyt, mutta edelleen on korkealla tasolla. Toimeentulotuen piirissä olevat henkilöt on vähentyneet, liikunnan harrastaminen on lisääntynyt, koulutuksen ulkopuolelle jäävien osuus on vähentynyt. Eli niin kuin on paljon hyviä asioita, mutta sitten tuolla alhaalla punaisella puolella näkyy myös niitä asioita, jotka eivät ole niin hyvin, vaikka pienituloisten osuus on kuitenkin kehittynyt parempaan suuntaan, kun sitten taas toi lastensuojelun kustannukset ovat kasvaneet. Eli tätä tehdään vuosittain tämmöinen strateginen arviointi, ja nämä indikaattorit, mitä tässä on, niin nämä ei ole niin kuin tavoiteindikaattoreita, vaan nämä enemmän kuvaa sitä, että mitenkä kaupunki ja kaupunkilaisten hyvinvointi on kehittynyt. Ja sitten näitä myös verrataan niin kuin muihin suuriin kaupunkiin, eli lähinnä nämä tiedot saadaan tilastokeskuksesta ja SOTKA-järjestelmästä, ja päivittyvät aika useat, ja myös siellä on tietynlaisia kyselyitä tuolla taustalla. Mutta nämä indikaattorit päivitetään noin kerran vuodessa, eli me saadaan uutta tietoa aika harvakselta. No, tämä on nyt sitten se ohjelmatason tavoitteisto. Sitten mennään yhteen meidän toimialaan, hyvinvointitoimiala. Halusin ottaa tämä sen takia, että se on meidän kaikkein isoin ja merkittävin toimiala. Ja sitten myös, että siellä on kehitetty kuitenkin tämän kaltaista tavoitteiden asetantaa ja mittarointia kaikkein pisimpään, mitä meillä kaupungissa on tehty.
tuolta ylhäältä näkyy, että siellä on tavoite, jossa on painopisteen siirtäminen ennaltaehkäiseviin palveluihin. Ja se on se tavoite siellä toimialatasolla. Ja sitten tässä on erilaisia mittareita, joilla sitten me mittaroidaan sitä, että olemmeko me onnistuneet siinä. Siellä näkyy, että siellä on esimerkiksi sähköisen asioinnin lisääminen, siellä on lihavien lasten määrän väheneminen, suun terveydenhuollon, esimerkiksi karjeksen esiintyvyys, tämän kaltaisia mittareita. Eli huomataan siitä, että nämä mittarit onkin sitten taas jo asetettu hyvin niin kuin sieltä organisaatiolähtöisesti ja sieltä palvelualueelta käsin. Eli tavoite on siellä toimialatasolla, mutta sitten nämä mittarit, joilla sitten mietitään ja tarkastellaan sitä, että ollaanko tavoitteisiin päästy, niin ne on sieltä palvelualueesta asetettuja. Otin tuosta tuon yhden mittarin nyt erityisesti, koska sitten mennään vielä sinne seuraavan tason sopimukseen. Eli jos me ensin katsottiin strategia on kaupunkitasoinen, sitten tämä strateginen sopimus, se on se toimialatasoinen, niin sitten siellä on se operatiivinen taso vielä, joka on sen palvelualueen taso. Ja tässä on yksi tämä, että kotona asuvien 75-vuotiaiden osuus ja lukumäärä kasvaa. Ja tavoitehan on se, että yhä kauemmin vanhukset voisivat asua kotona. Ja nyt tullaan sitten taas siihen meidän salkkuun. Eli tämä siihen sopimukseen otetaan suoraan salkusta raportti, joka nyt näyttää tältä. Eli tässä on nyt sitten nimenomaan ne toimenpiteet, ne projektit, joilla me halutaan sitä mittaria, joka liittyy siihen 75-vuotiaiden tai yli 75-vuotiaiden kotona asumisen pidentämiseen, niin täällä on, nähdään, että täällä on 4 eri projektia, joilla sitten sitä tavoitetta yritetään saavuttaa. Eli näin tämä menee tällä hetkellä. Ja sitten ehkä enemmän nyt sitten sitä pohdintaa, että mitä voisi tehdä nykyistä paremmin. Tämä oli vähän sama kuva kuin Hannalla oli tuossa omassa esityksessä, eli tunnistatte, että tämä on panos, tuotos, vaikutus, vaikuttavuus, ketju, joka lähtee tosissaan siitä, että jokainen täältä vasemman puolen asioista pitää saavuttaa, että on mahdollista siirtyä tuonne oikealle päin. Eli meillä on tietyt panokset, jotka me satsataan, ja sitten meillä on tietyt projektit, joilla me mahdollistetaan tiettyjen asioiden saavuttaminen. Sen jälkeen meillä voi olla myös tämmöisiä ohjelmia, jotka sitten jo parantavat meidän kaupungin kyvykkyyksiä. Ja nyt en tarkoita kyvykkyyksillä pelkästään osaamista, vaan myös esimerkiksi erilaisia teknologiakyvykkyyksiä, toimintatapojen kyvykkyyksiä. Eli ehkä itselle käyttäisin sanaa, että parannetaan niitä edellytyksiä, jotka täytyy laittaa kuntoon, jotta me voidaan aidosti hyötyä saada. No, kun me ollaan saatu ne projektinkin tulokset ja ohjelmien tulokset ja tuotokset, niin sitten me voidaan jo, kun me johdetaan ne muutokset siellä linjaorganisaatiossa käytäntöön. Eli jos ohjelma esimerkiksi tuottaa uuden toimintatavan Turun kaupunkiin, niin se ei vielä tarkoita sitä, että se uusi toimintatapa tuo meille hyötyä, vaan vasta sitten, kun meistä jokainen, joka sitä toimintatapaa kuuluu toteuttaa uudella tapaa, me toimitaan se uuden toimintatavan mukaan, niin vasta siinä vaiheessa alkaa syntyä sitä hyötyä Turun kaupunkiorganisaatiolle. Ja sitten kun me mennään sinne ihan niihin strategisen tason tavoitteisiin tuonne ihan oikeaan laitaan, niin sitten täytyy olla jo tapahtunut aika paljon erilaisia toimenpiteitä, jotka sitten yhdessä vaikuttavat ton suoritusmittarin tai vaikuttavuustavoite, miten me halutaan sitä nyt saa kutsua, niin vaikuttaa siihen. Ja kun tämä ketju on aika pitkä, niin me myös ymmärretään se, että se muuttuu aina epävarmemmaksi, mitä pidemmälle me mennään. Eli kun me katsotaan noita strategisia mittareita, vaikuttavuusmittareita tuolla, niin siihen vaikuttaa moni muukin asia kuin se, mitä me itse tehdään. Ja meidän täytyy se ymmärtää. Eli jos on laskusuhdanne, noususuhdanne, se vaikuttaa, vaikka me tehtäisiin minkälaisia toimenpiteitä. Tai jos me saadaan joku ulkomaalainen investori, joka rupeekin investoimaan vahvasti meidän alueelle, niin se vaikuttaa siihen meidän mittariin, ilman että me ollaan siihen välttämättä itse vaikutettu. Eli täytyy, me voidaan ajatella, että se ketju toimii näin, mutta meidän täytyy niin kuin ymmärtää,
että siellä on paljon muitakin vaikutuksia silloin, kun me mietitään tuommoisia vaikuttavuusmittareita. Mutta tämä toimii myös toisinpäin, että jos me katsotaan nyt tuota projektia, sitä vasenta, mistä me ollaan aika paljon tänään puhuttu, ja sitten ikään kuin yhdistetään se vaikuttavuus siihen, niin eihän me yhdellä projektilla voida valtavan isoa vaikuttavuutta saada aikaiseen. Että ne keinot täytyy olla suhteessa niihin tavoitteisiin. Et meillä oli aikanaan nuorisosihteeri Virpi Sojakka, joka kertoi, että heillä nuorisotoimessa vaan tehdään sellaisia projekteja, joilla maailmanrauhaa ylläpidetään. Eli ymmärrätte sen, että ne tavoitteet asetetaan hirveän korkealle, ja sitten ne panokset, mitä me siihen laitetaan, on ehkä puolen työntekijän puoli työpanos, jos ylipäänsä ollaan ymmärretty, että se vaatii myös resurssia. Eli joku linjatuesta täytyy niinku irrottaa tekemään sitä työtä. Toinen asia. Tämä on Liinistä otettu yksi kuva, ja liittyy siihen, että meidän täytyy päästä pois siiloista. Eli kaupunkiorganisaationa me ollaan hyvin vahvasti professiokeskeinen, me tehdään hirveän hyvää työtä, hirveän laadukkaita toimintoja, mutta me mietitään sen meidän yksikön näkökulmasta sitä tekemistä. Oli hyvä, tämä keissi oli muutama vuosi sitten, olin mukana liinaamassa, tai se oikeastaan lähti siitä, että yksi yksikkö, joka omistaa tai hallinnoi kaupungin maata, halusi tehdä kehittämisprojektin, jossa oli tarkoitus se, että kun asiakas, joka haluaa järjestää tapahtuman, hän tarvitsee ensin siihen kaupungin maata, niin hänen täytyy ensin pyytää maanomistajalta lupa käyttää sitä maata. Ja meillä yksi työntekijä käytti sitten työaikaansa valtaosaan siihen, että hän näitä lupia käsitteli manuaalisesti, ja he halusivat sitten automatisoida tämän toiminnon. Ja jos me oltaisiin katsottu vain sitä projektia, niin sehän olisi näyttänyt ihan loistavalta bisneskeisiltä. Hankitaan yksi pieni sovellus, joka sinällä oli aika halpa, ja saadaan se käyttöön, jonka jälkeen sen ihmisen työaikaa, joka kuitenkin on hyvin arvokasta ja henkilötyö on kriittinen resurssi meille, niin hänen työ olisi vapautunut jonnekin muuhun ja ehkä tehokkaampaan työhön. Mutta mietittiin hetki ja ruvettiin pohtimaan sitä, että onko näin, että se asiakas haluaa sen luvan? Haluaako hän sen tilan käyttöönsä vai miksi se asiakas ottaa meihin yhteyttä? No sen takia, että hän haluaa järjestää sen tapahtuman. Eli se tapahtuman järjestäminen oli se juttu, mitä sen asiakkaan näkökulmasta olisi pitänyt muuttaa. Ja sitten kun me ruvettiin miettimään sitä näin, niin jos me katsottiin tässä, että tämä oli se yksi yksikkö, joka halusi nyt parantaa sitä omaa toimintaansa ja hankkia sinne se järjestelmä. Niin kun me ruvettiin katsomaan, että mitä muita toimintoja ihan meidän kaupungin organisaation sisällä siihen samaan tapahtuman järjestämiseen liittyy, niin mehän huomattiin, että ei se ollutkaan kaikki kaupungin toimitilat, mitä se yksikkö hallinnoi, vaan meillä on sen lisäksi kaksi muutakin toimitilaa tai kaksi muutakin toimialaa, jotka hallinnoi tiloja. Eli nyt asiakkaan piti jo osata tietää, että minkä organisaation omistamia tiloja hän haluaa nyt käyttää siinä tapahtumassa. Eli tuli kolme toimijaa lisää. No, kun mietitään tapahtuman järjestämistä, me tiedetään, että jos se on iso yleisötapahtuma, sitä täytyy tehdä meluilmoitus Turun kaupungille toiseen yksikköön. Tai jos halutaan myydä elintarvikkeita, siitä täytyy tehdä ilmoitus tai lupa Turun kaupungissa toisesta yksiköstä. Sen lisäksi, jos siellä myydään alkoholia, me mennään jo sitten niin kuin kaupungin organisaation ulkopuolelle, eli tänne näin toimintaa. Ja myös poliisille pitää ilmoittaa, ja aluepelastuslaitoksellakin pitää tehdä pelastussuunnitelma. Eli se, että se asiakas saa sen tilaisuutensa järjestettyä, niin siinä on kaikki nämä toimijat. Ja jos me sitten katsotaan sitä business caseä uudelleen, ja katsotaan, että kun se olisi hankkinut sen uuden järjestelmän, ja ne kaikki muutkin yksiköt olisi hankkinut sen uuden järjestelmän hoitamaan sitä palasta, mitä he halusivat kehittää, niin eipä enää olisi kaupungin kannalta löytynyt business caseä. Eli meidän pitäisi niin kuin ratkaisevasti muuttaa sitä, että miten me kehitetään ja minkälaisia kokonaisuuksia. Ja sitten kolmantena asiana tieto. Eli se mittaaminen. Sitä saat, mitä mittaat, ja näinhän se on. Tällä hetkellä me pystytään, niin me ollaan kaikkein parhaimpia kuitenkin kertomaan siitä, että mitä mikin maksaa.
kuinka paljon maksaa meidän vanhuspalvelut tai kuinka paljon maksaa meidän lasten päivähoito. Mutta sitten, mitä muuta me pystytään kertomaan, niin onneksi viimeisinä vuosina data-analytiikka on kehittynyt, uusi teknologia tuo siihen apuja, eli me pystytään paremmin pureutumaan niihin syihin, mitä me halutaan korjata. Ja tässä on kaksi ihan loistavaa esimerkkiä minusta. Toinen on valtiovarainministeriön projekti, tämmöinen Aurora AI, eli tekoälyä siinä haluttiin selvittää. Ja Turun kaupunki oli siinä Tampereen kaupungin kanssa mukana, ja meidän Turun keisi oli se, että kun opiskelija muuttaa uudelle paikkakunnalle, niin minkälaisia palveluita hän tarvitsee. No mehän ajatellaan helposti, että kun korkeakouluopiskelija tulee, nehän on niin kuin korkeakouluopiskelijat, ne tarvitsevat ja haluavat kaikki sitä samaa palvelua. Mutta siinä tehtiinkin sellainen harjoitus, että lähdettiin klusteroimaan niitä. Tehtiin siis iso kysely, tämä perustui kyselyyn, sieltä vastasi yli 600 opiskelijaa sekä meidän ammattikorkeakoulusta että sitten yliopiston puolelta. Ja sen jälkeen ruvettiin klusteroimaan sitä, eli ruvettiin tyypittelemään erilaisia asiakkaita, erilaisia opiskelijoita, ketkä olivat vastanneet tähän. Ja tässä oli katsottu, sosiaaliset suhteet menee täällä, ja täällä menee terveys. Ja nytpä huomattiinkin, että siellä oli yksi ryhmä, muistaakseni me tehtiin tämmöinen harjoitus sitten, kun me haluttiin myös me kaikki kehittäjät ymmärtää paremmin, että mihin maailma menee, niin me tehtiin sinne harjoitus, me ruvettiin sitten niin kuin tyypittelemään näitä. Ja tästä muistaakseni tuli Ulla huolehtia. Eli sitten jo ymmärrettiinkin, että siellä on hyvin erilaisia, ei se ole homogeeninen joukko, vaan siellä on hyvin erilaisia tarpeita palveluille, ja hyvin erilaisia opiskelijoita, ja jos me tähän ryhmään ei nyt tässä ennaltaehkäisevästi, kun muistatte sen, että siellä hyvinvointitoimialan tavoite oli se, että muutetaan painopiste ennaltaehkäisevään työhön, niin jos ei me nyt tässä kohtaa tartuta tähän näin, niin voi olla, että aika pian meillä on siellä jo ehkä yksi uusi nuori, joka hakee mielenterveyspalveluita tai jotain muuta. Eli meidän täytyy niinku ymmärtää, meidän täytyy jakaa, meidän täytyy niinku ymmärtää, että mitkä on ne asiakasryhmät, mitkä vaikuttaa mihinkin. Tämä toinen esimerkki on sitten taas MESÄ-tiö ja THL julkistivat tämmöisen dynamiikkatyökalun syrjäytymisen syrjäytymiseen vaikuttavista tekijöistä, jossa katsotaan esimerkiksi sitä, että miten vanhempien tietyt elämäntilanteet vaikuttavat sitten sen lapsen ja nuoren mahdolliseen syrjäytymisriskiin. Ja siellä niin kuin erilaisilla tekijöillä on erilainen painoarvo, ja sitten niin kuin se painoarvo muuttuu sen mukaan, mutta tässä esimerkiksi voitte katsoa, mitkä oli top 10 syrjäytymis, jotka ovat sitten syrjään jääneiden osuusryhmästä, niin minkälaisia sieltä löytyy? Lastensuojelun sijoitus, ei toisen asteen tutkintoa, lastensuojelun sijoitus ennen 6 ikävuotta, mielenterveyslääkkeet, ennen 20 nuorena synnyttäneet, varhaisia käytöshäiriöitä, ei yhteyshaussa. Eli tämmöisiä, että me aletaan ymmärtää niitä syitä, jos me halutaan ehkäistä syrjäytymistä tai lisätä kaupungin hyvinvointiin vaikuttavuutta, niin meidän täytyy päästä näihin syihin. Ja vain se, että me saamme niin kuin paremmin, ymmärrämme paremmin sitä ilmiötä tai sitä tilannetta, niin me pystytään sitten parantamaan näitä. Semmoinen vielä tuohon MESÄ-tiöön, että he jossain myös kertoivat sen, että he olivat selvittäneet, että kuinka monta ammattilaista tekee syrjäytyneen nuoren kanssa töitä tai on tehnyt töitä. Käsi ylös ne, jotka ajattelevat, että se on alta 10 henkilöä. Alta 10 ammattilaista toimii syrjäytyneen nuoren kanssa. Käsi ylös ne, jotka alla 10, joo, hyvä. Entäs ne, jotka ajattelevat, että se on alta 50? Valtaosa. Ja sitten ilmeisesti loppu ajattelee, että se on yli 100 tai yli 50. Nostakaa siellä käsi ylös. Joo. 118. Siis hirveä määrä resurssia, hirveä määrä työaikaa. Me voidaan mitata käyntejä, me voidaan mitata siihen käytettyä työaikaa. Mutta jos me mitataan vaikuttavuutta,
niin se 118kaan työntekijä ei pysty sen syrjäytyneen nuoren sitä saamaan niin kuin pinnalle välttämättä. Eli pitäisikö meidän miettiä jotain ihan kokonaan uudestaan? Se, että me tuodaan yksi uusi projekti salkkuun, priorisoitu projekti, en usko. Aikamoisia juttuja. Ja ehkä sitten yhteenvetona tästä, mitä olen nyt sitten pohdiskellut tässä teille ääneen, niin on se, että meidän pitäisi, kun me lähdetään niitä vaikuttavuutta mittaamaan, niin ups, se oli väärä nappula se. Näin. Tämä on tämmöinen Stiglitzin hyvinvoinnin malli, jota Euroopan komissio esimerkiksi käyttää hyvinvoinnin niin kuin viitekehyksenä, eli se koostuu 8 eri varannosta, josta ajatellaan, että ihmisen hyvinvointi koostuu. Niin meidän pitäisi nyt, kun meillä on se strategia, vaikka se olisi se strategia, missä on 40 teemaa ja 150 välitavoitetta, niin meidän pitäisi sieltä strategiasta pystyä poimimaan ja asettamaan sellaisia vaikuttavuustavoitteita, jotka koskettaa monien osien summaa. Ja nyt me ymmärretään se, että jos tähän hyvinvointiin vaikuttaa meidän hyto, meidän sito, täällä on sitten meidän myös koulutus tietyllä tavalla, ja monet asiat, niin tätä ei voida johtaa enää meidän vanhoilla linjaorganisaatio ja meidän linjahierarkiamalleilla, vaan meidän täytyy myös miettiä sitä johtamista toisella tapaa. Eli meidän täytyy niin kuin tunnistaa, että joku omistaa tämän, vaikka meidän organisaatio olisi just sellaisissa linjoissa kuin se on nyt. Mutta jonkun täytyy omistaa tämä kokonaisuus tälle poikkisektoriaalisesti. Ja sitten, kun se tavoite on asetettu, se vaikuttavuustavoite, niin sitten me voidaan lähteä jalkauttamaan sitä alaspäin. Me tuodaan se sinne toimialalle, me tuodaan sinne palvelualueelle se, ja me tuodaan sinne ihan yksikön ja henkilön omiin tavoitteisiin. Eli kehityskeskusteluiden kautta se pitäisi näkyä. Ja se, mikä nyt sitten kuitenkin on tärkeää, vaikka lupasin, että en mene siihen strategiaan ja en mene siihen ennakointiin, mutta sillä tavalla sanon, että mitä meidän pitäisi ruveta tekemään enemmän, niin johdon pitäisi luoda yhteistä tilannekuvaa tai tulevaisuuskuvaa paljon, paljon nykyistä enemmän. Eli se pitäisi olla semmoista rullaavaa. Se pitäisi lähteä sieltä, että johto yhdessä miettii, että minkälaiset asiat vaikuttavat meidän lähitulevaisuuteen, miten me haluamme niihin vaikuttaa itse omalta osaltamme. Ja sitten tehdä rohkeasti valintoja. Et tämä, mitä nyt puhun, niin en tarkoita niin, että koko kaupunki rupeaa jatkossa toimimaan sillä tavoin. Mutta jos meillä olisi vaikka 5 tai 6 tämmöistä isoa tavoitetta, jota me johdettaisiin yhteisellä mallilla ja me annettaisiin resurssit sille selkeästi. Eli mitään ei synny, jos me tehdään vain toimenpideohjelmia. Me ollaan myös aika hyviä tekemään, me ollaan aika hyviä suunnittelemaan kaikkinensa. Mutta jos me tehdään iso toimenpideohjelma, jolla ei ole yhtään rahaa ja johon ei yhtään panosteta lisätyöaikaa, niin vaikuttavuus jää aika pieneksi. Mutta jos me löydettäisiin 4 vai 6 tämmöistä isoa kokonaisuutta ja sille tehtäisiin tämä, niin uskon, että meidän vaikuttavuus olisi paljon, paljon nykyistä suurempi. Ja sitten ihan 2 esimerkkiä siitä, että me ollaan harjoiteltu. Ei ole helppoa, mutta ollaan harjoiteltu. Ensimmäisen hyvä puoli on se, että meillä on kaupungissa tämmöinen hyvinvoinnin johtoryhmä, jossa on siis kaikkien toimialojen johtajat. Ja he ovat tehneet sitä, että he ovat yhdessä miettineet sitä, että minkälaisia asioita meidän yhdessä pitäisi kehittää, jotta kaupunkilaisten hyvinvointi paranisi. Ja he ovat asettaneet tämmöisen tavoitteen. Vanhemmuuden tuki. Ouch. Vanhemmuuden tuki. Ja ajatuksena se, että jokainen toimiala ja palvelualue sitten omilla projekteillaan edistävät tämän vanhemmuuden tuen indikaattoreiden toteutumista. Se oli hyvä. Tehtiin yhdessä. Luotiin yhteinen tulevaisuuskuva ja asetettiin tavoite. Ei toiminut kauhean hyvin, ei ollut rahaa, oli vain halua tehdä tällaista. Ja nyt ehkä viimeisenä kokeiluna, joka toivottavasti ehkä ei jää kokeiluksi, niin on Turun kaupungin kärkihankkeet. Eli tässä on meidän 1 kärkihanke, Smart and Wise Turku kärkihanke, jossa on 6 eri painopistealuetta. Me voimme kutsua niitä ohjelmiksi.
Ne on selkeästi johdettu meidän strategiasta. Meillä löytyy melkein sieltä strategiasta kaikki nämä tämmöisinä isoina päämäärinä, mitä tuossa nyt näkyy. Niille on asetettu tavoitteet. Ne hyötytavoitteet ehkä ei ole vielä kaikkein parhaimmat, mutta on kuitenkin asetettu vaikuttavuustavoitteita, joita seurataan. Niitä voisi kehittää. Mutta sen lisäksi niillä on yhteinen ohjaus. Eli jokaisella painopistealueella on omistaja, joka vastaa siitä yli sektoriaalisesta toiminnasta, ja sitten meillä on ohjelmajohtaja ja ohjelmaorganisaatio, ja meillä on PMO, joka tukee sitä ohjelmaa. Ja sitten me ollaan saatu resursseja enemmän kuin koskaan aikaisemmin, kun olen ollut Turun kaupungilla, ja olen ollut siellä nyt jo jokuisen vuoden, niin me ollaan saatu resursseja. Tähän satsataan 3,5 miljoonaa vuodessa 4 vuoden ajan, ja me ollaan saatu ylimääräisiä resursseja yli 10. Ja tämä on toiminnan kehittämistä. Jos me puhuttaisiin niin kuin aluekehittämisestä, niin se olisi aika tavallista, mutta tämä on toiminnan kehittämistä. Eli mä näkisin, että tämä ohjelmajohtaminen siihen, että kun me tehdään projekteja ja meillä on strategiat, niin ohjelmajohtaminen on aika hyvä vastaus, kun me vaan niin kuin mielletään se oikealla tapaa. Kiitos.